FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä. Southampton hävisi viikonloppuna Newcastlelle murskaavin 3-0 lukemin. Tuloksen myötä joukkue on vain pisteen putoamisviivan yläpuolella ja tämä tilanne sai seurajohdon reagoimaan antamalla potkut valmentaja Mauricio Pellegrinolle. Sky Sportsin mukaan suurin suosikki Pellegrinon seuraajaksi on Southampton ja pelaajaurallaan 2 vuoden ajan edustanut Mark Hughes. Valmentajana hän on tullut tutuksi muun muassa Blackburnista, Manchester Citystä, Fulhamista, Queen's Park Rangersista ja tietenkin Stokesta. Jälkimmäisenä mainittua seuraa hän edusti keväästä 2013 viime tammikuuhun asti, kunnes sai potkut. Hughesin lisäksi lähden nosti esiin Watfordista tammikuussa potkut saaneen Marco Silvan ja marraskuussa West Hamista lähteneen Slaven Bilicin. Liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.